Morjesta, tämä on Henri Väkeväinen ja tällä videolla käsitellään sijoittamista ja nimenomaan 5.3.–9.3. sijoitusviikon tapahtumia ja sitä, että kuinka hyvin ennustukset markkinoille toteutu. Ja tällä viikolla ennustettiin SP500 Futura ja OMX25 ja Bitcoin Futureja sekä sitten hopean, raakaöljy ja Yhdysvaltain dollarin hintakehitystä. Joo, eli edellinen sijoitusviikko 26.2.3.2018 oli vähän haastavampi. Siinä arvioinneissa piti tehdä hieman muutoksia nimenomaan tätä sijoitusviikkoa koskien, koska siellä tietyt arviot alkoi heittämään sillä tavalla, että oli pakko tehdä vähän lisää hommia ja keskittyä siihen, että just nyt tällä viikolla tämän viikon ennustukset saataisiin paremmin osumaan kohdilleen. Ja sinne huomasinkin muutama sellaista tekijää, joita lähdin sitten muuttamaan ja keskittymään huolellisemmin siihen, että mitä nyt pitäisi muuttaa. Ja heti alkoi tuloksissa näkymään se, että sijoitusten arviot tulevaisuuteen tai tätä viikkoa koskien, niin heti parantui. Ja tosiaan haluan korostaa sitä, että jos sijoitusneuvontaa, tässä tosiaan käydään läpi sitä, että millä tavalla nuo sijoitusten ennusteet osu kohdelleen, mitkä tehtiin tuossa 4.3. vähän ennen sitä, kun tämä sijoitusviikko alkoi. Ja lähdetäänkin sitten katsomaan noita, miten hyvin nuo sijoitukset sitten arviot sattu kohdilleen. Eli SP500 Futurit. No näissä tein sellaisen arvion, ja nämä arviot löytyy Rosmerta Oy Facebook-sivuilta, jos haluaa käydä katsomassa niitä sieltä. Eli arvioin SP500 Futureille, että sillä tulisi nousua alkuviikosta yli 2720 dollaria olisi se, minkä yli tämä kurssikäyrä tulisi sitten nousemaan. No, se toteutui. 2734 oli sitten se, mihin asti tämä kurssi lopulta päätyi. No, arvioin sitten, että markkinoille aika paljon pelkoa siitä tästä Fedin korkopäätöksestä. Epävarmuutta siitä, että mikä se tulisi todellisuudessa olemaan. No, ajattelin sitten, että sen takia tämä, koska tuossa viikon alussa oli vielä sellaista nousupainetta nimenomaan edellisestä perjantailta. Ja ajattelin sitten kuitenkin, että tämä Fedin, pelko tästä Fedin päätöksestä, että mikä se on, epävarmuus siitä, niin se tulisi laskemaan näitä kursseja. No, tiistaina lasku tulikin sitten, ja se laski aina 2681. Ja sitten tämän Fedin korkopäätöksen jälkeen ennakoin, kun se korkopäätös sitten oli keskiviikkona torstaina, niin se selkeyttäisi sitä markkinatilannetta. Että silloin saataisiin jonkinlainen näkemys siitä, että ihan sama mikä se korkopäätös on. Mutta kun silloin kun tiedetään jo, että mikä se on se päätös, niin se yleensä rahoittaa sitä markkinaa. Ajattelin näin, että sitten loppuviikkoa kohti nähtäisiin nousu. No, nousut alkoi jo vähän ennen Fedin päätöstä. Eli siellä jo ennakoitiin, mutta loppuviikkoon saatiinkin sitten hyvät nousut. Eli SP500 Futurien kohdalla ennusteet kävi aika hyvin toteen. No, sitten arvioin tuota OMX25, eli Helsingin pörssi. Ja siellä arvioin, että vähän samalla tavalla niin kuin Yhdysvalloissakin, että nousu tulisi 4020-4050 siinä alkuviikosta. No, tämä nousu toteutukin. Ja ensin tuli se 4020 ja sitten tuli 4050. Ja arvioin sitten myös, että tämän nousun jälkeen tämä Fedin korkopaine heijastus päätöksestä, tämä epävarmuus heijastus myös OMX:ään. Ja sen jälkeen tulisi lasku. Näiden alkunousujen jälkeen tulisi lasku. Ja tiistaina tulikin heti lasku 2022 asti. Ja sitten arvioin vielä Bitcoin Futureja. Ajattelin, että siinä tulisi nousu 11 200
ja sen jälkeen 11 700 ja näette ylimentäs. No, ekana tuli nousu sinne 11 200 dollaria ja sen jälkeen tuli nousut 11 700 dollaria. Mutta se nousu pysähtyikin siihen, tasaan siihen. 11 700 oli ne viikon korkeimmat. Ja siihen se nousu pysähtyi. Ja sen jälkeen ei tullutkaan sitten enää nousuja. Mutta nämä kaksi lukua sattui ihan hyvin kohdalle. Kuitenkaan niitä nousuja ei tullut, niitä oltaisiin ehkä kaivattu vielä. Okei, sitten hopeamarkkina. Ja samalla tavalla hopeamarkkinoilla oli vähän pelkoa. Pelkoa ilmassa siinä viikolla. Nimenomaan tähän viikon alkuun, että miten nämä Trumpin ehdottomat tullit alumiinille ja teräkselle, vaikuttaisiko ne hopeahintaan. Sellainen markkinoilla oli vähän pelko. Ja se heijastui siihen, että sillä tavalla ennakoinkin, että pelko olisi markkinalla. Ja laskua tuli 16,39 dollaria. No sitten ajattelin, että kuitenkin nämä pelot alkaa pikkuhiljaa hälvetä, kun siellä ne päätökset näistä tulleista alkaa sitten pikkuhiljaa tulla markkinoille. Ja puolivälissä viikkoa arvioi, että tulisi hyvät nousut. Ja torstaina tulisi viikon huiput. No, todellisuudessa sitten kävi sillä tavalla, että tiistaina tuli nämä hyvät nousut, tosi hyvät nousut. Mutta tiistaina tuli sitten nämä viikon huiputkin. Ennakoin siinä, että se olisi torstaina, mutta okei, ei siinä mitään. Silloin tuli kuitenkin tiistaina huiput ja nousut ja hopealla oltiin ihan hyvin kärryillä. Okei, sitten raakaöljy. Arvioin siinä, että edellisen viikon perjantaina tehtiin pohjahinta 60,13 dollaria. Ja että nyt mentäisiin niihin samoihin suunnilleen. Eli perusteena tässä oli se, että siellä oli noita myyntitoimeksiantoja markkinoilla aika paljon. Ja sen takia sehän tarkoittaa sitä, että laskua tulee. Ja laskua tuli 60,12, eli sadasosalla mentiin siinä pieleen. Aika lähelle sattui. Ja tämä tapahtui heti maanantaina. Sitten arvioi, että öljyllä tulisi nousu 62-64 dollaria sitten näiden laskujen jälkeen, tiistaista torstaihin. Ihan siitä syystä, että isoilla pankeilla tuntui olevan luottoa öljyhinnan nousuun, ja sillä ajattelin, että sillä saattaa olla olevan ratkaiseva merkitys tähän nousuun. No, nousu tulikin sitten tälle vaihteluvälille, ja nousut tuli 63,17, niin ne oli ne huiput sitten. Arvioin sitten myös ennakko, että perjantaina tulisi laskuun. Mutta lasku tulikin sitten jo keskiviikkona, ja torstaina tuli ne suurimmat laskut. Mutta kuitenkin ihan hyvin oltiin kärryillä tässä raakaöljynkin arvioinnissa. No, sitten vielä Yhdysvaltain dollari. Ajattelin siinä, että alkuviikosta olisi pientä pelkoa ilmassa myös dollarillakin. Ja sellaista vähän epävarmaa liikettä ilman sellaista selkeää suuntaa. Ja ajattelin sitten kuitenkin, että alas mentäs ja siellä testaataisiin tuota 89,40 dollaria arvoa. No, todellisuudessa sitten käytiinkin 89,34, eli 4 senttiä meni siinä no lähelle kuitenkin tuota 89,40, eli hyvin lähelle päästiin siinä arviossa. No, sitten arvioin, että tämä Yhdysvaltain dollari tulisi nousemaan 90-91 dollariin, nimenomaan tätä Fedin korkopäätöksen jälkeen. No, todellisuus kävi sillä tavalla, että se nouski. Se nousi perjantaina 90-36. Eli siihen hyvin sattui siihen vaihtelun välille. Ja edellisestä viikosta nämä arviot parantui selvästi. Okei, edelliseen viikkoon verrattuna edellinen viikko oli erittäin vaikea ennustettava. Ja tämä viikko oli huomattavasti helpompi. Oli selkeitä tapahtumia, selkeitä päivämääriä, joiden mukaan pystyy sitten vähän katsomaan, että mitkä ne hinnat tulee sitten tarkalleen olemaan. Ja tämän kautta sitten nämä ennusteet myös sattuukin paremmin kohdalleen. Okei, jos haluat arvion jonkun indeksin tai osakkeen kehityksestä
ota yhteyttä opilake.fi tai sitten suoraan Rosmetta.oy Facebook-sivujen kautta. Hyvä! Hienoa, kun jaksoit katsoa tämän videon loppuun asti. Toivottavasti tykkäsit. Nähdäänkin sitten seuraavalla. Moro! Love, see if you're the same. Love.